taitaa olla sitten aika kohtalokas maali kyllä miehelle. Nyt näyttää aika pahalta tilanteelta. Mitäs siellä nyt oikein tapahtuikaan Filipeillä? Siellä nimittäin saman tien kyllä Atletikinkin pelaajat näyttivät, että nyt huoltohenkilöstöä kentälle. Siitä lähtee Pablo Alvarezin laukaus. Sen jälkeen ai herranjestas. Ai. Älkää aivan, nyt ihan oikein, nyt pitääkin kuvata niin, että ai. Siinä nilkka täysin pois paikalta, hirvittävän näköinen. Järkyttävän näköinen kyllä. Ei ole nyt Michelangelo Lotina varmaan ainoa, jonka ilmeet ja eleet kertovat nyt kaiken oleellisen. Nämä ovat aivan järkyttäviä tilanteita kyllä jalkapallossa. Näitä säären murtumia ja hirvit. Ei. Kuva Lotinasta kertoo nyt kyllä kaiken oleellisen. Nyt tapahtuu jotain kyllä sellaista, mitä ei toivoisi ikimaailmassa kenellekään. Siinä meni Luis Filipe tämä kausi. Se oli siinä. Hetkeäkään hän ei tule enää tällä kaudella pelaamaan. Augusto César Lendoiro tietää sen. Michelangelo Lotina tietää sen ja varmasti joka ikinen, joka näki tuon hidastuksen ja nilkan asennon sen jälkeen, kun mies sieltä jossain määrin nousi, pystyy tietää sen. No, onneksi ensi kauteen sen sijaan on sen verran aikaa, että siihen mies varmasti kuntoutuu, mutta toki nyt tämä kaikessa surullisuudessaan tarkoittaa Luis Filipe kohdalla myöskin sitä, että siitä MM-kisapaikasta on ja MM-kisat olivat sitten siinä. Paljon siitä on puhuttu, paljon siitä on spekuloitu ja Dungan maajoukkueensa Luis Filipe sai mahdollisuutensa, debytoi ja tämän kauden mahtavat otteet ovat monien papereissa tarkoittaneet jopa sitä, että Brassipakin pitäisi kuulua Dungan miehistöön kesän Etelä-Afrikan kisoissa. Nyt se unelma katkeaa sitten tuolla tavalla, niin kyllä pahaa tekee.